Moi! Mä oon Pete Plays ja nytten pelataan uutta sarjaa. Ja se on... Mä en muista... Zombie joku. Ja tää on siis nyt mä en oo ikinä pelannut tätä. Ok näin. Tosta vaihtaa. Niin, että tää on vähän jouluista. Tuolla ihme zombeilla mä no siis tää on koneen tästä. Ja mä en oo pelannut niinku mitään näistä. Mä vaan huomasin Play-kaupassa, että vois ottaa tän. Niin tossa lukee Zombie Frontier 3. Niin mä en oo pelannut 2 enkä 1, enkä tätä 3, paitsi nyt. Alright. No joo. Näin, selvä. Tästä. Okay. Tässä olisi ehkä hyvä se puoli olisi, että pystyy sitten liikkumaankin. Ja sieltä tulee. No. Samperi nyt. Kuole. Näin. Ei ollut tääkään vaikea homma. No tähän asti kun me ollaan pelattu tätä, niin mä oon tää on ihan paras. Mutta yksi olisi se, että pystyisi liikkumaan tosiaan tässä itse. Tai tietenkin, eihän kaikkia kuitenkaan. Unelmiahan täytyisi olla, mutta jossain välissä. Ja onks tuo niinku joku aapuri? Joo, näyttää ainakin olevan. Näin. Ei nyt oo ainakaan tullut mitään vaikeaa. Tähän asti ainakaan. En tiedä sitten kun ollaan jossain. Niin mä koitan vetää ihan täydelle. Ok, nyt saatiin level 2. Ja mä koitan mieluusti, että mä en pelaa tätä silloin kun mä en tee tästä videoa. Paitsi jos tietenkin mä voin semmoitteita niinku, jos pystyy tekemään samoja kenttiä. Niin niitä tietysti. Onko nyt missäköhän se ahpuri on? Se ahpuri ei just enää uskalla olla täällä, kun mä oon sitä parempi, niin se loukkaantui. Sinäkin. No minne se tonttulakki siltä meni? Tämäkin voitettiin. Ei kai tässä mitään. Ei vitti nyt koko ajan ostella. Meillä on ihan hyvä asekki. Ainakin tähän asti siis, mutta ok nyt kyllä. Se sitä äkkiä noin.
Näin. Minä vs. läskikasa. Aaah! Joo. Näissä videoissa nämä kestää yleensä jo alright. Että nämä kestää joku 6 tai 8 siinä välissä. Kannattaisko tää? Tää pystyykö? Oota kuussa. Ei ihan. Ja mä en sitten kauheasti käytä noita näitä. Paitsi jos tää nyt määrätä. Nyt sun on pakko käyttää näitä, niin sitten. Nyt olisi hyvä vaihtaa tää player-nimi vielä lopuksi. Se voisi olla mikä muukaan. Kirjoitusvirhe. Pete Plaus. Näin. No, kaikki näyttää olevan kohdillaan. Tässä oli eka toi jakso. Tätä näin. Peliä. Ja niin. Jos tykkäsitte tästä, tilatkaa, tykätkää ja laittakaa kysymyksiä. Ja niin. Mä olin Pete Plays. Moi!